Mitä tulisi tietää podcastia syksyn käynnistelyä isolla aiheella ja vieraana on Teemu Pauha. Oikeastaan voisit ihan aluksi kertoa kuuntelijoille, että kuka on kyseessä? Joo, niin kuin tässä sanottiinkin, niin Teemu Pauha on nimi ja olen taustaltani, mä olen tutkija, siis ensinnäkin taustaltani on psykologi ja uskontotieteilijä. Olen väitellyt tohtoreksi Helsingin yliopistosta uskontotieteen ja psykologian yhteisohjauksessa. Ja mun omat tutkimuskohteet liittyy näin, niin kuin olen niin kuin taustastakin kuullut, niin mä olen ennen kaikkea niin kuin uskontopsykologia kiinnostunut niin kuin uskontoon liittyvistä psykologisista ilmiöistä. Ja suurin osa mun tutkimuksesta on liittynyt tavalla tai toisella islamiin, ennen kaikkea Suomessa ja laajemminkin Euroopassa. Ja sen kautta, että olen tähän islamiin ennen kaikkea suuntautunut omissa tutkimuksissa, niin ehkä sen kautta on myös päätynyt sitten opettamaan paljon niihin liittyviä asioita, että tällä hetkellä mä toimin sellaisella tittelillä kuin islamilaisen teologian yliopiston lehtori täällä Helsingissä. No siinähän se paljastettiin sitten, jos ei vielä tullut selväksi, että mikä tänään on aiheena. Eli meille ehkä valitettavasti suomalaisille vieläkin yllättävänkin vieras islam ja islamin usko. Lähdetäänkö ihan siitä, että Teemu kertoisit meille lyhyesti islamin alkuperästä, eikä se niin lyhyestikään tarvitse olla, meillä on aikaa, mutta sitten mistä kaikki on lähtenyt? No toi itse asiassa on yllättävänkin haastava kysymys siinä mielessä, että ei ole ihan selvää, että mistä meidän pitäisi lähteä liikkeelle, tai mistä islam oikeastaan on alkanut. Että se, että mistä yleensä aloitetaan kertomaan sitä islamin tarinaa, niin lähtee tuolta 500-600-luvun taitteen Arabian niemimaalta, missä sitten näin tarina kertoo, niin kauppias Muhammed, jolla oli tapana vetäytyä aina vuorille välillä mietiskelemään, niin koki sitten noin nelikymppisenä siellä enkeli Gabrielin ilmestymisen ja sai sitä myöten sitten ilmestyksenä Jumalan sanoman itselleen. Ja sitten tämän jälkeen enkeli ilmestyi hänelle uudelleen ja uudelleen koko hänen loppuelämänsä ajan ja hän alkoi myös sitten niin kuin kertoa muille tämän saamansa ilmestystä ja sai joitain seuraajia, mutta sitten kohta samalla niin paljon omassa kotikaupungissaan niin paljon vastustusta, että sitten lopulta oli myös pakotettu vaihtamaan maisemaa ja siirtymään Mekasta Medinaan, mistä itse asiassa alkaa myös islamin ajanlasku, alkaa tästä niin sanotusta hijrasta, eli muutosta Mekasta Medinaan. Ja Medinassa hän sitten kokoaa ympärilleen enemmän ja enemmän yhteisöä, niin että hänestä lopulta tulee tietyssä mielessä koko Mekan, tai siis anteeksi, Medinan kaikkien medinalaisten johtaja, ja lopulta hänen johtamansa yhteisö vallottaa, perimetiedon mukaan pitkälti väkivallattomasti, niin vallottaa myös Mekan, ja tästä sitten alkaa tämä islamin laajentuminen ympäriinsä. Tämä on se yleisin tarina, mutta miten tämä kerrotaan, mutta samalla on niin kuin sama hengenveto on sanottava, että meillä oikeastaan on hyvin vähän mitä aikalaislähteitä tai ylipäätään mitä niin kuin riippumatonta aineistoa Muhammedista ja hänen elämästään. Että oikeastaan kaikki tässäkin storissa, mitä mä just kerroin, niin perustuu lähteisiin, mitkä on kirjoitettu monta sataa vuotta Muhammedin ajan jälkeen ja joita leimaa paljon sitten se niin kuin myöhempien aikojen islamin kehitys. Et sen takia me oikeastaan ei juuri tiedetäkään, että onko nämä nyt asiat ihan oikeasti mennyt niin kuin on. Et se, että ainakin mitä nykyään monet tutkijat, mukaan lukee mun hyvä ystäväni ja kollegani täällä Helsingin yliopistossa Ilkka Lindstedt, joka tutkii tätä varhaista islamia nimenomaan, niin mitä hän esimerkiksi on omissa tutkimuksissaan todennut, että vaikuttaa siltä, että me ei oikein voida puhua islamista vielä tässä niin kuin Muhammedin elinaikana. Että se yhteisö, mikä muodostui, että aivan samoin kuin ehkä Jeesuksella, niin Muhammedillakaan ei ollut aikomusta perustaa omaa uskontoperinnettä. Ja esimerkiksi se, että kun Koranissa puhutaan tai muissa näissä niin islamin parhaissa lähteissä puhutaan islamista, niin sillä ei vielä viitata uskontoon, erilliseen uskontoon, vaan sillä viitataan tekemiseen. Islam tarkoittaa siis sananmukaisesti alistumista Jumalalle. Että kaikki, jotka alistuu Jumalalle, niin harjoittaa islamia ja vaikuttaa siltä, että ainakin tässä ihan varhaisvaiheessa tähän omaan uskonnolliseen porukkaan, uskovien joukkoon, luettiin myös monia kristittyjä juutalaisia. Ja se, että islam alkaa erkaantua omaksi uskontoperinteeksi selvästi erilleen siitä juutalaisuudesta ja kristiuskosta, tapahtuu selvästi myöhemmin, selvästi niin kuin Muhammedin ajan jälkeen, ja tapahtuu pikkuhiljaa. Tämä olisi niin kuin mitään tutkija vastaisi, että milloin islam syntyy. Että se
Muhammedin aikana tai sen jälkeen, mutta sitten joku muslimi saattaisi vastata tähän vielä eri tavalla ja sanoa, että itse asiassa islam on yhtä vanha kuin ihmiskunta, että yleisen islamilaisen ajatuksen mukaan islam on se ihmissuvun alkuperäinen uskonto, joka on ilmoitettu monien eri viestinviejien ja profeettojen välityksellä ihmisille eri puolilla maailmaa eri aikoina, että kaikki nämä niin kuin Raamatun lehdiltä tutut profeetat, niin kuin Jeesus ja Mooses ja Abraham on islamin näkökulmasta ollut sama Jumalan lähettiläät, jotka on tuonut samaa sanomaa. Itse asiassa siinä mielessä se tavallaan niin kuin, myös tämä niin kuin Jeesuksen, Mooseksen, muiden näiden uskonnollisten merkkihenkilöiden ympärille muodostuneet yhteisöt on ollut islamia, joka vaan sitten tämän islamilaisen näkemyksen mukaan on heidän sanomansa on myöhemmin niin kuin unohtunut ja vääristynyt, ja sen takia on tarvittu tavallaan tuoda se sama ilmoitus Jumalalta uudelleen. Mielenkiintoinen toi, missä kohti se erkaantuminen noin niin kuin suunnilleen, jos ajatellaan vuosimäärien tapahtuu ajankohdalta? No se tapahtuu vähitellen, että siinä, että jos Muhammed itse on kuolleen, no perimätiedon mukaan 632 jälkeen alaskualkua, että niillä hujakoilla, niin se tapahtuu sen jälkeen niin kuin pikkuhiljaa ja vähitellen ja eri paikoissa, vähän eri vauhdilla. Mutta et sanotaan siinä niin kuin 700-luvun hujakoilla aletaan, tai niin kuin niissä monia kymmeniä vuosia, jopa niin kuin Muhammedin jälkeen, niin siinä vaiheessa se ero on jollain tavalla niin kuin lopullinen. Et siinä vaiheessa meillä alkaa erottua, että islamin piirissä alkaa olla itseymmärrystä islamista, niin kuin juutalaisuudesta ja kristillisestä, juutalaisuudesta ja kristinuskosta erillisenä uskontoperinteenä. Minulla oli seuraavana kysymyksenä, että mikä on islamin näkemys Jumalasta, mutta sitähän voitaisiin ehkä lähteä sillain tuomaan meille tutummaksi, että miten se ero meille tutumman kristinuskon jumalkäsitteistöstä. No monessa suhteessa aika vähän, että sekä jotenkin islamin piirissä tällainen yleinen käsitys Jumalasta korostaa Jumalan kaikkivoipuutta ja Jumalan ykseyttä, Jumalan luomistyötä aika samalla tavalla mitä niin kuin kristinuskon piirissä, että semmoiset keskeiset erot ehkä liittyy nimenomaan tämän jumalakäsityksen tapauksessa liittyy sitten käsitykseen ennen kaikkea kolminaisuudesta ja sitten Jeesuksen roolista siinä osana jumaluutta. Että tällainen ajatus kolmiyhteisestä Jumalasta, että isästä, pojasta ja pyhästä hengestä, jotka on kolme selvästi niin kuin erilaista persoonaa siinä niin kuin yhdessä Jumalassa, niin on aika vieras islamilaiselle perinteelle. Ja monet muslimit katsoo, että se tällainen ajatus kolminaisuudesta myös rikkoo sen niin kuin Jumalan ykseyttä vastaan. Ja oikeastaan samanlaista kritiikkiä liittyy vahvasti myös tämän niin kuin kristillisen ajatukseen Jeesuksen jumaluudesta. Et islamilaisessa perinteessä, niin kuin mä tuossa hetki sitten vähän viittasinkin, niin on suhtauduttu yleisesti huomattavalla kunnioituksella Jeesuksen, että hänet on nähty niin kuin Jumalan profeettana ja Jumalan sanansaajana, niin kuin jumalaisena sanansaattajana, mutta ei missään tapauksessa niin kuin Jumalan poikana. Yeah. Että sellainen paljon usein resitoitu, mitä monet muslimit käyttää resitoi osana päivittäistä rukousta, niin on tällainen Koranin suurasta 12, joka taitaa Jaakko Hämeen Anttilan käännöksellä käännetty vilpittömän uskon suureksi, niin se on siinä itse asiassa, se meni suomeksi käännettynä jotakuinkin näin, että Jumala on yksi ja hän ei ole siittänyt ja hän ei ole synnyttänyt, että siinä jo näkyy tällainen niin kuin vahva kriittinen asennoituminen tähän ajatukseen Jumalan poikaa kohtaan. Ja mainitsit, että niin tässä ei ollut sitä, mutta ilmeisesti Jeesus siellä myös Koranin sivuilla jossain vilahtaa, eikö näin? Kyllä on. Ja että Koranissa on itse asiassa paljon sellaista aineesta, mikä on tuttu niin kuin Raamatun lukijallekin. Että monet sellaiset niin kuin Raamatun kertomukset esiintyy Koranissa, ja mikä on niin kuin kiinnostavaa on se, että niitä harvoja kerrotaan silleen kokonaan alusta loppuun. Että Koranissa ylipäätään on varsin vähän sellaista niin kuin tarinallista aineesta tai kertomuksia, jotenkin pidempiä kertomuksia, mitkä kerrottaisiin, missä olisi selkeä alku ja loppu, vaan siinä enemmänkin siinä on tällaisia viittauksia, että Korania lukiessa tulee sellainen tuntu, että Korani itse asiassa monessa tapauksessa tuntuu olettavan, että tällaiset monet Raamatun kertomukset on jo tuttuja sille kuulijakunnalle tai lukijakunnalle. Että Jeesukseenkin viitataan monia kertoja ja erilaisia niin kuin Jeesuksesta tuttuihin
tarinoihin se viitataan, mukaan lukien vaikka tähän niin kuin Jeesuksen syntymiseen Mariasta ja näin päin pois. Hän esiintyy siellä sivulla, Koranin sivulla ihan samoin kuin monet muutkin tämmöiset raamatumerkkejäkin. Miten sitten, kun mennään sinne Vanhan testamentin puolelle ja sieltä juutalaiset löytää omat kantaisänsä Abrahamista lähtien, niin minkälaiset kantaisät, mitä islaminuskoiset pitää omina kantaisina? No, onko sitä määritetty siellä? No usein sellainen niin kuin perinteestä nouseva paikantuminen ehkä, mikä ei Koranissa sinällään mitenkään selkeästi ole, mutta miten islamilainen perinne hahmottaa omaa asemansa vaikka suhteessa juutalaisuuteen on, että kun Vanhassakin testamentissa esiintyy nämä Abrahamin kaksi poikaa, Iisak ja Ishmael, joista juutalaisuus yleensä sitten katsoo jatkavansa tätä niin kuin Iisakin perinnettä, niin islam yleensä assosioituu vahvemmin tähän niin kuin Ismailiin. Ja itse asiassa monet sellaiset kertomukset, mitkä niin kuin juutalaiskristillisessä traditiossa liitetään sitten Iisakkiin, niin liitetään islamilaisessa perinteessä Ismailiin. Et vaikkapa tämä ajatus tai kertomus Abrahamin uhrista, eli siitä, mitä Jumala käskee Abrahamia uhraamaan oman poikansa, niin mikä Vanhassa testamentissa kerrotaan, että tämä poika on nimenomaan Iisak, niin Koranissa tätä poikaa ei nimetä, mutta perimätiedossa usein sitä ajatellaan, että poika, jota Abrahamin käskettiin uhrata, olisi ollut nimenomaan Ismail. Eli tavallaan tuommoinen jonkinlainen vastakkainasettelu löytyy sieltä jo näiden kahden uskonnon välillä, kun sitä on ruvettu jossain sitä haaraa rakentamaan ja sitä eroa kasvattamaan. Kyllä, koska Koranissa on Korania kaiken kaikkiaan, niin kun, jos puhutaan ihan Koranista, niin luonnehtii semmoinen aika sanotaan ristiriitainen suhtautuminen vaikka niin kuin, juutalaisuuteen ja kristinuskoon. Että juutalaiset ja kristityt mainitaan kyllä Koranissa, mutta heihin niin kuin, heihin kehotetaan suhtautumaan aika erilaisilla tavoilla. Et Koranista löytyy sellaisia kohtia, missä todetaan jotakuinkin niin, että älä ota juutalaisia tai kristittyjä ystäviksi. Mutta sitten Koranista löytyy myös sellaisia kohtia, missä kehotetaan, että jos muslimit on epävarmoja jostain oman uskonnon yksityiskohdista, niin heidän itse asiassa pitäisi kysyä neuvoa juutalaisilta ja kristityiltä. Et siellä on niin kuin hyvin erilaisia suhtautumistapoja, mihin kehotetaan. Ja tämä ei ole ainoa asia, minkä suhteen niin Korani on itse asiassa aika ristiriitainen. Ja tämä ei myöskään nämä ristiriidat tai vähintäänkin jännitteet, ei ole jäänyt niin muslimioppineiltakaan huomaamatta. Että he ovat kyllä olleet siitä hyvin tietoisia. Ja yksi sellainen perinteinen tapa, miten näitä ristiriitoja tai jännitteitä on sitten pyritty selittämään, niin on se, että kun Korani on, näin ajatellaan, niin tullut Muhammedille ilmoituksena 22 hänen niin viimeisen elinvuotensa aikana. Että hän enkeli on aina enemmän tai vähemmän säännöllisesti tai epäsäännöllisesti tullut tuomaan sitä ilmoitusta. Ja aina välillä on ollut niin, että se joku ilmoitus on tarkoitettu johonkin tiettyyn tilanteeseen siinä niin kuin Muhammedin elämässä. Että se on tarkoitettu vain niin kuin tietyssä tilanteessa sovellettavaksi. Se on sitten korvattu myöhemmin niin kuin uudella ilmoituksella, mikä kumoo sen aiemman ilmoituksen, mistä sitten se viimeisin ilmoitus on tarkoitettu pysyväksi. Ja tämä on muun muassa se, että miten on oppineet selittänyt vaikkapa näitä erilaisia suhtautumistapoja näihin muihin uskontoihin, että se perinteinen tapa selittää vaikka semmoista kritiikkiä juutalaisia kohtaan on esimerkiksi se, että se on tarkoitettu koskemaan just sitä niin kuin Muhammedin toimintaa, parhaista toimintaa Medinassa, missä oli myös juutalaisia heimoja, jotka sitten niin kuin juonitteli Muhammedia vastaan, että se tavallaan tämä juutalaiskritiikki suhtautus liittyisi nimenomaan tähän tilanteeseen, se olisi myöhemmin sitten korvattu tämmöisellä niin kuin suvaitsevaisemmalla sanomalla. Mutta sitten on sitten myös tulkitsijoita, jotka tulkitsevat tätä ihan päinvastoin, että itse asiassa se niin kuin suvaitsevaisempi kanta on tarkoitettu vaan siihen niin kuin tiettyyn tilanteeseen, ja ne, mitkä kohdat siellä on voimassa ja pysyy, on sitten nämä ehkä sitten niin kuin vihamielisemmät kohdat. Me täällä länsimaissa, niin meille on aika tuttua jo, että on teologejakin, jotka on raamatun tutkijoita, jotka suhtautuu siihen raamatun tekstiin hyvinkin kriittisesti ja tutkii niitä asioita, että mitkähän näistä mahtaa olla totta varsinaisesti ja mitkä ei. Löytyykö islamin puolelta kriittistä Koranin tutkimusta? Löytyy jonkin verran, mutta ei varmastikaan
samoissa määrin kuin mitä löytyy niin kuin Raamatun tutkimuksen piiristä. Että on eräitä nimekkäitäkin tulkitsijoita, jotka on vahvasti peräänkuuluttanut tämmöistä niin kuin Koranin lukemista historiallisesti kriittistä linssin läpi, mutta he on selkeästi sitten ehkä kuitenkin vähemmistössä. Mutta Koranin tulkinnassakin on kuitenkin islamin piirissä perinteisesti otettu huomioon paljon se niin kuin pyöritty sitä ilmoitusta myös niin kuin lukemaan tietyn kontekstin läpi. Että islamin tähän Koranin tulkintaan esimerkiksi liittyy tämmöinen paljon käytetty käsite kuin ilmoituksen olosuhteet, millä viitataan asbabun-nuzul, millä viitataan siis siihen perimätiedosta tulevaan käsitykseen, että mihin tilanteeseen Muhammed minkäkin ilmoituksen sai. Ja tämän tiedon kautta sitten on pyritty niitä Koranin usein vaikeaselkoisia kohtia ymmärtämään. Se, että minkä takia ehkä niin kuin islamilaisessa perinteessä on ollut tällaiselle niin kuin samanlaiselle historiallisesti kriittiselle lukutavalle kuin mitä Raamattuun on sovellettu, että missä esimerkiksi nähdään hyvin pitkälti niin kuin monet Raamatun kohdat tämmöisen niin kuin inhimillisen toiminnan tuloksena, että Raamattu on muotoutunut tämmöisten hyvin inhimillisten välittymisprosessien kautta ja toimitusprosessien kautta, ja sen takia siellä on niin kuin paljon muutakin kuin varsinaisesti jumalallista aineesta, niin tämmöisen historiallisen kriittisen tutkimuksen suhteen niin islamin piirissä on ehkä siinä mielessä ollut enemmän vastustusta, että islami on liittynyt kans, mikä kans erottaa ehkä tätä suhtautumista tähän niin kuin pyhään kirjaan, niin islamin piirissä on ollut yleinen ajatus siitä, että Korani on itse asiassa se ei suoranaisesti ei ole varsinaisesti niin kuin kirja, vaan se itse asiassa on Jumalan ominaisuus, että se on Jumalan puhe, joka on olemassa tuolla niin kuin, ollut olemassa jo ennen aikojen alkua ja joka on tuolla niin kuin Jumalan luona, josta se on vaan tämä meidän maan päällä oleva Korani on vaan sitten tietynlainen tämmöinen maallinen ilmentymä. Ja tällainen ajatus jotenkin Koranista Jumalan ominaisuutena, niin ehkä on kans haastaa sitä, että siihen sitten otettaisiin semmoinen kovin niin kuin historiallis kriittinen ote, missä se nähtäisi pitkälti niin kuin inhimillisenä tuotoksena. Niin helppo sana tuohon olisi, että se on eräänlainen totuus, joka leijailee. Aina leijailut. Silloin sitä on aika vaikea lähteä kritisoimaan totuutta, jos tälleen niin kuin ajattelee Suomen lingvistisesti tätä asiaa. Kyllä. Ja se, että ehkä semmoinen niin kuin juttu kanssa, mikä on hyvä niin kuin, ymmärtää Korania miettiessä, on se, että usein niin kuin ajatellaan vaikka rinnastaa Korani kristisen perinteen Raamattuun, mutta monet niin kuin isommin tutkijat itse asiassa sanoo pikkasen ehkä yksinkertaistaan, mutta kuitenkin se ehkä tavoittaa jotain oleellista, että se lähin, Koranin lähin vertailukohta kristillisessä perinteessä ei itse asiassa ei ole Raamattu, vaan se on Jeesus Kristus. Että kristillisessä perinteessä ajatellaan, että teologiassa on perinteisesti ajateltu, että Jeesus on niin kuin Jumalan luomaton sana, joka on ollut Isä Jumalan luona alusta asti. Aivan sama itse asiassa ajatus liittyy islamin valtavirrassa sitten niin kuin Koraniin. Me tiedetään nyt Korania, ja siitä on puhuttu, mutta onko muita pyhiä kirjoja ja kirjoituksia, mitkä on tämmöisessä pyhässä asemassa islamissa? No ei siinä mielessä ehkä pyhässä asemassa, että ne ajateltaisiin niin kuin vastaavalla tavalla jumalallisena kuin mitä Korani. Ainakaan niin kuin jos me puhutaan islamin niin kuin pääsuuntauksista. Mutta että jos me puhutaan ylipäätään niin kuin islamin kirjallisesta perinteestä ja niistä niin kuin lähteistä, mihin vaikkapa islamilainen islamin tulkinta perustuu, niin vähintäänkin yhtä merkityksellisessä roolissa on aina ollut tämä niin kuin profeetta Muhammedin perimätieto. Eli jos puhutaan sunnana, eli profeetan esimerkkinä, joka sitten koostuu tämmöistä yksittäisistä perimätietokatkelmista, eli hadithheistä, mitkä on siis tämmöisiä kertomuksia siitä, mitä profeetta on eri tilanteissa sanonut tai tehnyt. Ja ne ei ole samalla tavalla, ne on siinä mielessä niin kuin eri asemassa kuin Korani, että esimerkiksi islamilaisessa perinteessä ei olla ajateltu, että nämä niin kuin, profeetan perimätiedot olisi samalla tavalla vaikkapa niin kuin, kritiikin yläpuolella kuin mitä on se Koranin teksti, vaan päinvastoin on niin kuin islamin piirissä varsin varhain jo todettiin, että nämä niin kuin kaikki perimätiedot esimerkiksi ei voi pitää paikkaansa, koska ne on keskenään niin räikässä ristiriidassa. Itse asiassa monet niistä käsittelee myös sellaisia asioita, mitä ei ollut vaikka Muhammedin aikana ollenkaan olemassa. Joten, ja
muslimioppineet ei ollut mitenkään tyhmiä, kyllä ne on tämän, niin kuin, todennut, jonka takia islamin piirissä syntyi varhain tällainen niin kuin, hadith-kritiikin perinne, missä on pyritty arvioimaan kunkin yksittäisen perimätiedon historiasta paikkansa pitävyyttä. Se, että miksi hadithit on tärkeitä, on se, että toisin kuin usein ajatellaan, niin Korani ei ole mikään tämmöinen laki- tai sääntökirja, vaan itse asiassa Korani on pitkälti tämmöistä aika runollista ilmoituspuhetta, minkä lähivertailukohta ehkä jossain Raamatun piirissä olisi jotkut niin psalmit tai profeettakirjat. Et Koranissa on aika vähän mitään semmoista aineista, mistä voisi vetää jotain johtopäätöksiä sen suhteen, että miten yksittäisen muslimin tai muslimiyhteisön pitäisi olla ja elää. Et jotenkin arvioitta mukaan Koranin kaikista jakeista vaan 3-5%, joku parisataa jaetta kaikkiaan 6000 jakeista, jotain semmoisia, millä on niin sanotusti tämmöistä normatiivista merkitystä, mistä voidaan vetää johtopäätöksiä yksilöllisen tai yhteisöllisen elämäntavan kannalta. Ja ne asiat, mitä Korani käsittelee, on itse asiassa rajallisia, että monet tämmöisetkin hyvinkin keskeiset ihmiselämän osa-alueet, esimerkiksi Koranissa ei todeta yhtään mitään. Joten sen takia, että jos halutaan muotoilla sit jotenkin kokonaisvaltaista uskonnollista järjestelmää, niin sitä Koranin ilmoitusta pitää täydentää jollain. Ja koska islamilaisen perinteen yleisen ajatuksen mukaan profeetta Muhammed oli niin sanotusti synniltä suojattu, eli hän ei tehnyt ainakaan mitään tämmöisiä suuria syntejä, jotka olisi vienyt hänet islamin ulkopuolelle, niin sen takia hän tavallaan tarjoaa tämmöisen turvallisen esimerkin myös muille myöhemmille muslimisukupolville. Että jos profeetta Muhammed jotain teki, niin se ei ainakaan sitten ollut synti. Niin sen takia on pyritty säilyttämään ja jäljittämään tätä niin kuin profeetta Muhammedin sanoja tekemisiä eri tilanteissa. Ja sillä sitten sen kautta ymmärtää sitä Korania ja Jumalan mielenmukaista elämäntapaa. Että hadithit on tässä mielessä sit, ei samalla tavalla pyhiä, että ne olisi niin kuin Jumalan ilmoitusta suoraan, olkoonkin, että tunnetaan erillinen tämmöinen pyhiä hadithien, hadith-kutsi, kategoria. Totta kai, mikä, vielä sotkemaan. Mitkä vaikuttaa olevan niin kuin Jumalan puhetta, mutta se on ehkä tämmöinen enemmän detaljuttu. Mutta et hadithien kokonaisuudessaan, niin ne ei ole silleen, niitä ei nähdä suoranaisesti samalla tavalla jumalallisena ilmoituksena kuin Korani, mutta joka tapauksessa on niin kuin sen käytännön elämän kannalta vieläkin ehkä merkittävämpi kuin sit se Korani, mikä tosiaan on useimmissa yksittäisissä tilanteissa aika epämääräinen. No jos mennään nyt vähän niin kuin arkisempaan asiaan, mutta silti pysytään ytimessä, miten arjessa näkyy islamin keskeiset uskomukset ja opit, mitkä on niitä tärkeimpiä, mitä pyritään noudattamaan? Se vaihtelee toki niin kuin muslimista toiseen, että kaiken kaikkiaan, jos me puhutaan vaikka niin kuin siitä, että kuinka moni muslim ylipäätään niin kuin harjoittaa jollain tavalla uskontoa, niin että vaikka arkissa elämässään niin kuin ylläpitäisi jotain tällaisia islamilaisia käytäntöjä, niin vähemmistö, että eri Euroopan maissa arvioitu, että noin 1/3 ehkä muslimista semmoisista ihmistä, mitkä itse asiassa muslimiksi määrittelee, on semmoisia, mitkä jotain säännöllisesti harjoittaa jotain uskonnollista. Mutta ne, jotka harjoittaa, niin sanotaan, että tämmöiset eri käytäntöjä ehkä harjoitetaan eri asteisesti. Että tämmöinen 5 päivittäistä rukousta, että ne kaikki jokainen niin kuin rukoiltaisiin sieltä niin kuin aamun varhaisesta ilta myöhään asti, niin jokainen rukous poikkeuksista päivittäin, niin se on selvästi harvinaisempaa kuin esimerkiksi se, että paastottaisiin Ramadan kuukauden aikana. Et tutkimuksessa näyttäytyy, että esimerkiksi varsin moni sellainenkin muslimi paastoaa, joka ei muuten niistä uskontoa harjoita. Mikä itse asiassa niin kun, on aika, ei mitenkään yllättävää siinä mielessä, että jos me katsotaan vaikka semmoista ehkä tyypillistä suomalaista luterilaista uskonnonharjoitusta, että se uskonto paikantuu jotenkin semmoisiin erityisiin juhlapäiviin tai juhlapyhiin, että joulun alla ollaan uskonnollisempia tai pääsiäisen aikaan kuin ehkä muuten. Niin käydään joulukirkossa. Ramadanin aikana. Just näin. Niin, ei tarvitse sitten koko vuonna käydä, kun joulukirkossa käynyt. Kerran kunnolla. Ihan verrannollinen ilmiö. Tietenkin se Ramadan on pikkasen pidempi rypistys kuin meillä se joulukirkko, että kyllähän se vähän kuitenkin sitoutumista vaatii. Kyllä. Ehkä tässä mielessä ei tule. Mitkä on 5 pilaria ja miten ne on tärkeitä islamin harjoittamisessa? 5 pilaria on siis toi uskon tunnustus, eli ei ole muuta Jumala kuin Jumala, ja Muhammad on hänen sanansaattajansa. Sitten on rukous,
eli nämä 5 päivittäistä rukousta, johon mä viittasinkin, paasto Ramadanin kuukauden aikana, sitten zakat, eli mikä usein käännetään almuveroksi, mikä on vähän ehkä ongelmallinen käännös, mutta kuitenkin, ja sitten on tuo hajj, eli pyhiinvaellus Mekkaan. Ja nämä on semmoiset niin kuin useimmiten jotenkin niin kuin islamista esitellyt keskeiset käytännöt, mitkä on siinä mielessä merkittäviä, että ne vaikkapa mainitaan Koranissa, toisin kuin monet muut tämmöiset sitten ehkä tämmöiset paikallisemmat perinteet. Ja ehkä sen takia, että ne mainitaan Koranissa, ne on myös huomattavan niin kuin laajalle levinneitä, että muslimit ympäri maailmaa tuntee nämä käytännöt ja harjoittaa näitä käytäntöjä, vaikka yksityiskohdissa voikin toki olla paljon eroja vaikkapa sitä, että miten ihmiset nyt ihan tarkalleen rukoilee. Että mainitaan Koranissa, vaikka Koranissa aika vähän niistä on itse asiassa mitään yksityiskohtia. Ja lisäksi yleinen ajatus on se, että nämä on semmoisia niin uskonnollisia velvollisuuksia muslimille, että esimerkiksi, että mikä merkitsee sitä, että muslimi, kun hän rukoilee päivittäin tunnollisesti nämä vaikka 5 päivittäistä rukoushetkeä, niin se rukoilu tuottaa hänelle ansiota Jumalan edessä sitten, ja vastaavasti jos hän ei niitä laiminlyö, niin sitten Jumala katsoo sitä pahalla. Muuthan oli meikäläiselle siis jollain tavalla tuttu, mutta almuvero, haluatko sitä hieman tarkentaa, mistä siinä kysyy? Zakat on usein siis käännetään almuverona. Se sana juuri tulee itse asiassa, arabian kielen sana, millä siihen viitataan, tulee semmoista niin kuin puhdistamista tarkoittavasta sanasta. Ja siinä yleinen ajatus onkin se, että luovuttamalla osan niin kuin vuoden aikana ylijääneestä omaisuudestaan hyvän tekeväisyyteen, niin muslimi tavallaan puhdistaa sen jäljelle jääneen omaisuutensa niin, että se on sitten niin kuin Jumalan edessä hyväksyttävää ansiota. Mm-hmm. Et siitä on itse asiassa tarkkoja niin kuin islamilaisessa perinteessä tarkkoja määritelmiä, että minkä verran siitä niin kuin ylijäänestä omaisuudesta pitäisi antaa ja minkä verran minkäkinlaisesta omaisuudesta, että jos sulla on erilaisia maataloustuotteita, niin mistä annetaan almuveroa minkäkin verran. Mutta se mikä siinä on ehkä olennaista, että kerran vuodessa ylijäänestä omaisuudesta, että siitä mikä ei mene siihen niin kuin sun omiin arkisiin kuluihin, vaan on silleen ekstraa siihen nähden. Ja tosiaan niin kun se menee sit hyvän tekeväisyyteen, että Koranissa on lueteltu muun muassa tämmöisiä erilaisia almuveron saajakategorioita, erilaisia hädänalaisten tai tarvitsevien ryhmiä, millä sitten sitä almuveroa annetaan. Sitä ei ole kuitenkaan missään tiukasti muslimimassa laitettu ihan lainsäädäntöön, vaan se on kuitenkin niin kuin jokaisen herra hallussa tässä termi, vähän eikä huono, mutta oma, vai miten se menee? No. Tyypillisesti sen kerääminen tapahtuu sen maksaminen tapahtuu sit niinku just niinku että kukin muslimi itse sen maksaa kohteeseen, mikä on niinku uskonnollisesti sovelias, että tälleen se on niinku yksilöllisen uskonnollisen vastuuntunnon varassa. Että monesti tosin sitten on erilaisia jotain tämmöisiä tahoja, vaikka säätiöitä tai sitten moskeja yhdistyksiä, jotka sit voi huolehtia siitä, että he voi ottaa vastaan näitä almuveroja ja sitten ohjata ne siihen niin kuin oikeaan tarkoitukseen. Mutta ajatuksena tässä on vahvasti se, että se on niin kuin tämän yksilön uskonnollisen tunnollisuuden varassa, että hän sen sitten niin kuin suorittaa sen almuveron maksamisen. Joo. Seuraava käsite on tullut meille täällä meidän länsimaisessa sivistyksen, omasta mielestämme sivistyksen kehdossa semmoiseksi pelottavaksi, ja haluankin kysyä siitä seuraavaksi, miten jihad-käsite ymmärretään islaminuskossa? Miten se pitäisi meidän ymmärtää? Tässä on ehkä kaksiosainen kysymys. Joo, jihad on laaja kategoria. Siinäkin, siinäkin ehkä on hyvä niin kuin tuon almuveron tapauksessa vähän ymmärtää sitä sana etymologiaa, eli se tulee sellaista niin kuin sanasta jihad, joka on johdettu sanasta, mikä tarkoittaa niin kuin ponnistelua. Et
ponnistelua Jumalan tiellä. Ja se voi viitatakin sitten, ja sillä on viitattu hyvin monen näköiseen ponnisteluun. Että semmoinen vaikkapa islamilaisessa perinteessä laajalti tunnettu jako on tämmöisen, puhutaan suuremmasta jihadista ja sitten pienemmästä jihadista, mistä suurempi jihad on kaikkea tämmöistä niin kuin henkilökohtaista ponnistelua oman elämän, niin kuin sen, sitä vastaan, että mä omassa elämässä jotenkin lipeäisin tällaisesta Jumalan mielenmukaisesta elämäntavasta. Eli mä pinnistelen ja kamppailen kiusauksia vastaan, niin se on niin kuin suurempaa jihadia. Ja sitten taas se pienempi jihad on sitten se, mihin usein sanotaan jihad jossain niin kuin, suomalaisessa julkisessa keskustelussa viitataan, niin se on sitten ajatus jotenkin aseellisesta kamppailusta sitten niin kuin Jumalan tiellä. Ja se on, että pyhästä sodasta toisinaan puhutaan. Ja se on yksi sitten toki ollut myös niin kuin tämän jihad-sanan käyttötarkoitus ja merkitys historian aikana. Milloin joku aseellinen konflikti voi olla ylipäätään niin kuin, jihad, niin se on sitten, siitä tulkinnat on ollut vaihtelevia. Esimerkiksi yksi yleinen tulkinta on ollut se, että vaikkapa jihad voi olla ainoastaan puolustussotaa, että muslimiyhteisö saa ryhtyä jihadin ainoastaan, jos sitä vastaan on hyökätty, tai vaihtoehtoisesti, jos sen niin kuin uskonnon harjoitusta on pyritty niin kuin, tekemään mahdottomaksi, että silloin on mahdollista ryhtyä jihadiin, mutta silloinkin usein on ajateltu, että sen jihadin julistajan täytyy olla jotenkin oikeutettu uskonnollisen yhteisön johtaja, eli perinteisesti niin kuin kalifia on pidetty sellaisena hahmona, joka voi jihadin julistaa, tai shialaisessa perinteessä shialaista imaamia. Ja silloin siitä on tavallaan niin kuin tarkkoja sääntöjä sen mukaan, ja tulkintoa sen mukaan, että milloin tällainen niin kuin konflikti voidaan katsoa jihadiksi, kuka on sen pätevä julistaa, ja kanssa sitä on paljon pyritty asettamaan sääntöjä ja ehtoja sille, että mitä kaikkea saa tehdä jihadissa tai sodan käynnissä ylipäätään, että esimerkiksi niin kuin, muut kuin taisteluihin osallistuvat vanhukset, lapset, naiset ei ole niin kuin sallittuja kohteita sodan käynnissä, tehdä pitäisi jättää rauhaan. Samaten jotkut niin kuin viljelykset ja hedelmätarhat, niin niitä ei saa tuhota ja näin poispäin. Sitä on sitten pyritty eri tavoin myös niin kuin rajoittaa sitä aggressiota. Mutta ehkä niin kuin summa summarum, jihad on huomattavan niin kuin laaja käsite, mikä kattaa tämän alleen tällaisen niin kuin aseellisen kamppailun, mutta sitten erityisesti sitten, moni muslimi haluaa korostaa, että se keskeisempi, tärkeämpi merkitys on kuitenkin tämä kamppailu niitä omia kiusauksia vastaan. No mitä voit kertoa sitten toisesta termistä, eli sharia-laista? Siitä on nyt sitten ollut puhetta aika paljon ja juuri tulee koko ajan uusia uutisia tämänkin tiimoilta ympäri Eurooppaa. Minkälainen sen merkitys on islamilaisessa yhteiskunnassa? Sharia siis usein sehän käännetään niin kuin islamilaiseksi laiksi, mistä tulee helposti semmoinen mielikuva, että sharia on vähän niin kuin vertailukelpoinen Suomen lain suhteen. Että jossain tuolla on semmoinen kirja, missä lukee, että sharia-laki, ja mä voin ottaa se hyllystä, että mitä sharia sanoo johonkin, niin kuin, johonkin tilanteeseen. Mutta, ja mitä kaikkea se käsittää, kun meille käy aika lailla ilmi, vaan periaatteessa ruvetaan puhumaan naisten pukeutumisesta ja tästä, että muuta se niin kuin pitää sisällä. Joo, sharia ei siis ole, ensinnäkään se ei ole mikään tietty sääntöjen tai kieltojen kokoelma, että sharia on niin kuin, että sitä käytetään joskus niin kuin, että sharialla viitataan yleisemmin niin kuin tämmöiseen Jumalan mielenmukaiseen elämäntapaan. Joidenkin mukaan niin kuin shariaa voidaan itse asiassa käyttää ihan niin kuin, melkeinpä synonyyminä uskonnolle. Että se pitää tavallaan sisällään kaiken niin kuin ihmiselämässä siinä mielessä, että ihmisen pitäisi niin kuin elämässään kokonaisvaltaisesti elää tavalla, mikä niin kuin on Jumalan mielen mukana. Ja sen takia se pitää sisällään niin kuin kattaa paljon muitakin sellaisia asioita kuin mitä se suomalainen laki pitää sisällään. Että esimerkiksi kaikki tämmöiset niin kuin uskonnon harjoituksen muodot, se, että miten rukoillaan, rukoilemisen yksityiskohdat, just nämä almuveron maksamiset, kun mä maksan säkäättiä, niin kuinka paljon mä sitä maksan mistäkin ja kenelle, niin ne on kaikki niin kuin keskeinen osa shariaa, ja perinteisesti on ollut huomattavan paljon keskeisempi osa kuin vaikka tämmöiset niin kuin rikoslaki. Ja että se pitää sisällään niin kuin huomattavan paljon laajemman alueen
laajemmalti erinäköisiä ihmiselämän osa-alueita kuin joku Suomellakin, että sinne kuuluu paljon tämmöisiä etiikan ja elämäntavan piiriin kuuluvia juttuja. Sitten ehkä, ja just se, että se ei ole mikään määrätty kokoelma, meillä ei ole mitään semmoista tiettyä yhtä sarjakokoelmaa, vaan semmoinen yleinen ajatus on se, että viime kädessä se sarja Jumalan mielenmukaisena elämäntapana on siellä niin kuin Jumalan luona, että se on jotain, mitä se Jumala tietää. Ja ihmiset sitten yrittää vaan niillä lähteillä, mitä meillä on käytettävissä, niin tehdä tulkintoja siitä, että mitä se sarja voisi pistää sisällään. Ja nämä tulkinnat onkin sitten niin kuin huomattavan erilaisia. Että monet muslimioppineet itse asiassa tekee sellaisen erottelun, että sharia ja fikhin välillä. Että sharia on se, mitä on Jumalan luona ja viime kädessä vaan Jumalan tiedossa. Ja fikh, mikä on siis lain tulkinta, niin on jotain sellaista, mitä me ihmiset tehdään. Että se fikh on jotenkin tämmöisiä inhimillisiä yrityksiä arvella tulkita sitä, että mitähän se sharia mahtaa pitää sisällään. Kuinka se sarja sitten soveltuu, jos ajatellaan vaikka Suomea ja muita Euroopan maita nyt, niin onko siellä sellaisia, missä tulee vähän niin kuin menee rystyset yhteen ja hankauksia tämmöisten niin kuin valtiollisten lakien kanssa? Sarja ei oikeastaan, kun se ei ole niinkään niin kuin kokoelma lakeja, vaan se on enemmänkin niin kuin käytäntö, että miten me muodostetaan tulkintoja erinäköisiin pulmatilanteisiin. Et sen takia, että mitä me katsotaan ja missä järjestyksessä. Et kun meille tulee joku uskonnollinen pulmatilanne, niin miten meidän pitäisi niin kuin ratkaista se, tai yhteiskunnan pulmatilanne, niin miten meidän pitäisi ratkaista se uskonnollisesti. Ja toki tämä niin kuin käytäntönä poikkeaa, niin kuin lainkäytön tapana poikkeaa siitä, että miten suomalainen oikeusjärjestelmä toimii. Että kun suomalaiselle lakimiehelle tulee oikeuskeissi, niin hän ei ensimmäisenä rupea katsomaan niin kuin Koranista ja profetta Muhammedin perimätiedosta, että mikä on se oikea tapa ratkaista se asia, kun taas sitten nämä on ne niin kuin keskeisimmät lähteet, kun me tulkitaan sitä niin kuin islamilaista, tehdään tulkintoa islamilaista oikeudesta. Et proseduurina tämä eroaa. Mutta sitten ne käytännön ratkaisut, mitä tämän islamilaisen laintulkinnan pohjalta tehdään, niin ne voi olla yksittäistapauksessa ihan huomattavan erilaisia, ja osa niistä on ihan varmasti paremmin yhteensopivia suomalaisen oikeuskäytännön kannalta ja kuin toiset. Että on olemassa muslimioppineita, jotka on ollut sitä mieltä, että Suomi on itse asiassa niin kuin huomattavan islamilainen maa niin kuin yhteiskunnallisesti sen takia, että on heidän pointtinsa ollut, että suomalaisen yhteiskunnan instituutiot on vaikkapa niin vapaita korruptiosta ja muuta, ja tässä mielessä niin kuin toteuttaa tällaisia niin kuin islamilaisen oikeuden periaatteita, vaikka niitä ei niin kuin islamilaiseksi suomalaisessa yhteiskunnassa kutsutakaan. Että tämmöisiä tulkintoja on, mutta sitten on erinäköisiä sitten toisia tulkintoja, mitkä vaikkapa sitten niin kuin sukupuolten aseman tai uskonnonvapauden suhteen, niin poikkeaa ihan selkeästi siitä niin kuin suomalaisesta laista. Mennään sitten siihen sukupuolten tasa-arvoon ja naisten asemaan islamissa. Vapaa sana sinulle. Mä uskaltanut lähteä edes kysymään mitään sitä, kun mä en tiedä, miten mä sen kysyn. Anna palaa vaan. Okei. No tämän suhteen mä aloitan oikeastaan ihan samoin kuin mä oon aloittanut jo monta kertaa tässä aiemmin. Ja aloitan, että se vaihtelee. Että isommin piirissä tämä niinku käsitykset siitä, että mitkä on sukupuolten roolit ja vastuut ja velvollisuudet ja yhteiskunnalliset asemat, niin sitten on erinäköisiä tulkintoja niin osapuolella kaiken suhteen, mitä isommin piirissä on. Et kun jos me puhutaan konservatiivisista isommin tulkinnoista, niin varsin yleinen tulkinta on tällainen komplementaristinen tulkinta, mikä itse asiassa muistuttaa varsin paljon ajatuksia, mitä on sit monissa niin vanhoillisemmissa kristillisissä piireissä. Eli ajatus siitä, että sukupuolella on selkeästi erilaiset toisiaan täydentävät roolit. Että on olemassa tietty miesten rooli ja tietty naisten rooli, jotka on sinällään, niin kuin usein sanotaan, että ne on niin kuin samanarvoisia noin niin kuin Jumalan edessä tai yhteiskunnallisesti, mutta ne on selkeän erilaisia. Että usein niin kuin miesten rooli liitetään, että se on sitten niin kuin toimia siellä julkisessa elämässä ja naisen rooli on pitää sieltä niin kuin kodista huolta. Tämä on semmoinen niin kuin varsin yleinen konservatiivinen ajatus. Mutta sitten on muita tulkintoja, että esimerkiksi nykypäivänä
huomattavan merkittävää on, niin kuin, tai ainakin koko ajan merkittävämpiä on se, että erinäköiset isonlaiset feminismin suuntaukset, missä on pyritty ajattelemaan, että vaikkapa kaikki tämmöinen, niin kuin, että se islamin alkuperäinen sanoma on tasa-arvoinen sukupuolten suhteen ja kaikki tämmöinen eri sukupuoli- ja eriarvoistava käytäntö ei kuulu siihen niin kuin islamin alkuperäiseen todelliseen ytimeen, vaan tällaista niin kuin lähi-idean patriarkaalista perinnettä. Haasteena, mikä näille niin kuin feministisille tulkinnoille kuitenkin on tullut, on se, että kun mä tuossa aikaisemmin sanoin, että Koranissa otetaan aika harvoihin ihmisen elämän osa-alueisiin mitään suoraa kantaa, mutta muutamat, mihin siellä otetaan kantaa, liittyy sukupuoleen. Ja niissä näytetään asettavan niin miehet ja naiset eriarvoisen aseman keskenään. Et esimerkiksi Koranissa on kohtia, mitkä liittyy todistajuuteen oikeustapauksissa, ja näissä tapauksissa miehen todistajalausunnolle annettaisiin lähtökohtaisesti enemmän painoa kuin naisen vastaavalle. Ja samaten toinen tällainen pulma tai niin kuin kivi muslimifeministien kengessä on ollut sitten toi perinnönjako, missä Koranissa, jos Korania ihan tarkkaan seurataan, niin se näyttäisi, että miehet peri lähtökohtaisesti naisia enemmän. Ja näitä on sitten eri tavalla yritetty tulkita tasa-arvoisesti islamilaisen feminismin piirissä, että yleinen yksi semmoinen argumentti, mikä mä itse olen kuullut, on se, että siinä niin kuin Koranin ilmoituskontekstissa niin oli tavanomaista se, että miehillä oli huomattavasti enemmän niin kuin kaupallista koulutusta tai vaikka niin kuin matemaattista koulutusta, jolloin se oli ihan, jolloin tavallaan he oli niin kuin koulutuksen puitteissa pätevämpiä vaikka tämmöisissä niin kuin taloudellisissa asioissa tai sitten niin kuin oikeusjutuissa. Että sen takia niin kuin tavallaan voitiin luottaa, että miehet ehkä vaikka tämmöisissä sopimusten vahvistamisissa heillä oli enemmän kompetenssia siihen ja sen takia naisia kannatti olla vastaavaa hommaa hoitamassa enemmän. Tai sitten, niin mikä on ollut myös semmoinen yleinen islamilainen perinne tai ajatus on ollut se, että naisilla ei ole taloudellista vastuusta perheestä, vaan miehellä on elatusvastuu koko perheestä, jolloin on ihan luontevaa, että tämmöisessä tilanteessa sitten mies myös perii enemmän, koska hänellä on enemmän taloudellista vastuuta. Että nämä on ollut niitä niin kuin yksi tapoja jotenkin niin kuin tulla toimeen näiden kanssa, mutta ei nämä mitenkään semmoisia kaikkia tyydyttäviä ratkaisuja ollut. Mä itse olen tutkinut omassa tutkimuksessa, mä olen tutkinut esimerkiksi niin kuin suomalaisten nuorten shia-muslimien suhdetta Korania, että miten he lukee Korania, miten he käyttävät sitä. Ja mitä mä olen myös kysynyt mun haastateltavilla ollut, että onko Koranissa ollut heille niin kuin vaikeita kohtia, joita he ei oikein ole ymmärtänyt. Ja jos he on tämmöisiä ollut, niin mitä he sitten on yrittänyt, mitä ymmärtää. Ja yksi semmoinen, mitä monet nuoret naiset, joita mä oon haastatellut, niin on kertonut mulle, että heille on hankaluuksia on tuottanut tämmöiset niin kuin sukupuolia eriarvoistavat kohdat. Ja yksi semmoinen niin kuin tapa, millä esimerkiksi monet mun haastatellut on kertonut, että ne on tullut niiden kanssa toimeen, on semmoinen, että ne on ajatellut, että Korani näyttää suunnan. Että heidän ajatuksensa on ollut se, että se tilanne, mihin Korani ilmoitettiin siellä niin kuin 600-luvun alun Arabian niemimaalla, niin se oli niin läpeensä patriarkaalinen, että jos sinne olisi suoraan niin kuin lyöty täyssukupuolten tasa-arvo, niin Muhammedin ilmoitusta ei ikinä oltaisi otettu vastaan. Että islami ei olisi koskaan syntynyt, koska se Muhammed olisi tavallaan torpattu heti hänen sanomasta. Hän ei olisi sanonut yhtäkään seuraajaa, koska se vaan sanoma olisi ollut liian radikaali. Mutta että Korani tavallaan paransi naisten aiempaa asemaa, ja tälleen niin kuin näytti suunnan, mihin pitäisi mennä, mutta se näiden mun haastateltavien pointti on sitten ollut, että ei ole mitään syytä, että miksi kehityksen pitäisi pysähtyä siihen, vaan me on ihan aiheellista jatkaa sitä samansuuntaista kehitystä ja on ihan niin kuin siinä mielessä myös Koranin perusteella, Koranin hengen mukaista näiden mun haastateltavien mielestä se, että nyt sitten elellään tilanteessa, missä on täyssukupuolten tasa-arvo. Mainitsit tuossa nyt, kun on siis puhuttu, että on erilaisia totta kai aika monessakin näitä näkemyksiä, mutta sittenhän mulla tuli mieleen nyt tässä vasta, että mä en huomannut ollenkaan äsken kysyä sitä, tai tässä ehkä esittelyvaiheessa. Meillähän on siis koulussa opetettu, että on shiioja ja sunneja. Onko ne ainoat, miten ne eroavat toisistaan ja mitä näitä vielä sitten on erilaisia? No, tämä on se niin kuin yleisin jako, mitä eritellään. On sunnalaisuus, sunnalainen islam, mihin katsotaan yleisesti, että kuuluu semmoista 80-90% maailman muslimeista. Ja sitten enemmistö niistä muista on shiioja, mutta shiialaisuus jakautuu jo edelleen useampiin erilaisiin haaroihin. Enemmistöhaara siellä shiialaisuuden piirissä on niin sanottu 12-shiialaisuus,
mikä on muun muassa Iranin valtauskonto tai Iranin valtion uskonto, mutta myös niin kuin Irakin ja Azerbaidžanin ja Bahrainin enemmistöuskonto. Mutta sitten on olemassa shialaisuuden pienempiä haaroja, että on niin sanottu tämmöinen seitsemän shialaisuus, eli ismaililaisuus, sitten on zaidilaisuus, mitä edustaa vaikka Jemenissä nämä niin sanotut huthikapinalliset on itse asiassa zaideja. Ja sitten on erinäköisiä niin kuin pienempiä islamin suuntauksia, että yksi semmoinen paljon tunnettu on vaikkapa nämä niin kuin Yhdysvaltain afrikkalais-amerikkalaisen väestön parissa syntyneet islamin suuntaukset, jotka vaikka Nation of Islam tai 5% Nation, jotka on niin kuin, ei ole varsinaisesti niin kuin kannattajamäärältään välttämättä missä vaiheessa ollut kauhean isoja, mutta jotka on vaikuttanut vaikka populaarikulttuurin välityksellä ja huomattavasti. Että vaikkapa hip-hop-skenessä on esiintyy huomattavan paljon viittauksia jotakin niin kuin just tämä 5% Nationin niin ajattelu. Sitten on erinäköisiä semmoisia liikkeitä, joitteika vaikka suhde islamiin, että onko se niin kuin islamin piirissä vai ei, on pikkasen kyseenalainen tai kiistelty. Et vaikkapa Bahait on ehkä semmoinen ryhmä, mikä on selkeästi syntynyt islamin piirissä, mutta mistä sekä muslimien enemmistö, että enemmistö bahaista on lienee nykyään sitä mieltä, että he on ihan oma uskontoperinteensä eikä enää niin kuin islamin piirissä. Mutta semmoinen nykyäänkin kiistalaisempi tapaus on tällainen brittiläisessä Intiassa 1200-luvulla syntynyt Ahmadiyya-liike, joka muun muassa on näkynyt Suomessakin siten, että esimerkiksi noilla kirjamessuilla on ollut tällainen niin kuin Muslims for Peace-standi, missä on jaettu sitten niin kuin islamiin liittyvää kirjallisuutta, niin se on ollut nimenomaan itse asiassa Ahmadiyya-liikkeen standi. Niin Ahmadiyya-liike on sillä lailla kiistelty, että he itse pitävät itseään visusti muslimeina, mutta sitten varsin moni keskeinen muslimioppinut on ollut sitä mieltä, että he eivät kuulu islamin piiriin, koska Ahmadiyya-liikkeen enemmistön kanta on ollut se, että heidän perustajansa on itse asiassa profeetta. Ja monelle muslimioppineille tämä niin kuin ajatus Muhammedista viimeisenä profeettana on siinä määrin keskeinen, että sitten liike, joka katsoo oman perustajansa olleen profeetta vielä Muhammedin jälkeen, niin ei tästä näkökulmasta voi kuulua enää islamin piiriin. Otetaan seuraavaksi. Mulla on tullut, kun mä kerroin tuolla Instagramissa, että mä oon tämmöistä tekemässä, niin Antilta kysymys, joka nyt on luettava. Onko totta, että islaminuskoinen saa juoda alkoholia, mutta vain yöllä, kun aurinko ei paista? Mä en ole ikinä tällaista tulkintaa kuullut. Et muita tulkintoja kyllä niin kuin alkoholiin liittyy kyllä. Et nimenomaan tätä tulkintaa mä en ole kuullut, mutta muuten kyllä tämä niin kuin erinäköisiä tulkintoaihepiiristä on. Et alkoholikin on silleen samalla tavalla kiinnostava keissi kuin mitä on tämä sukupuolten asema, vähän niin kuin vertailukelpoinen tai suhde tuohon niin kuin muihin uskontoperinteisiin. Et vaikka jos me katsotaan Korania, siellä on itse asiassa aika erinäköisiä ohjeistuksia liittyen alkoholiin. Ei ole tällaista selkeistä, että ei, on niin pimeätä, että... Ei. Mutta sellainen itse asiassa käytäntö löytyy tuolta varhaisemmista islamista. On itse asiassa ollut ilmeisesti, mä nojaan tässä kollegaani, joka on meistä enemmän historiatsi kuin minä, Ilkka Enstedin, niin nojaan häneen, joka kertoo mulle, että aikaisemmassa islamissa on ollut varsin yleinen käsitys, että vaikkapa niin kuin oluen juominen, koska Korani puhuu vaan niin kuin rypäläpiinistä, niin että oluen juominen on ihan ok, kunhan siitä ei tule humalaan. Mutta se, että missä ne humalan niin kuin kriteerit kulkee, niin ne on voinut olla aika niin kuin korkeallakin. Että esimerkiksi yksi tulkinta, mikä on esitetty, on se, että niin kauan kun sä erotat miehen ja naisen, niin sä et ole humalassa. Ja ottaa huomioon, että miesten ja naisten yleinen pukeutuminen on saattanut tässä niin kuin, keskiajan Lähi-idässä poiketa aika voimakkaasti kyllä toisestaan, niin siinä on saanut juoda jo ihan kohtuullisen paljon, että ei enää näitä kahta erota toisesta. Mulla tuli tästä Antin kysymyksestä vaan mieleen, että onkohan tämä islaminuskosten keskuudessa joku pienimuotoinen vitsi, koska mulla on yksi Englannissa asuva kaveri, jonka kanssa käveltiin kerran eräs aika myöhäinen ilta tuohon grillikioskille ja tilattiin siinä vähän mitä vaan, ja mä katsoin, että meinaatko oikeasti, niin se sanoi, että aivan sama tähän aikaan on niin pimeätä, että alla heinää. Voi hyvinkin olla, voi hyvinkin olla. Veikkaa, että on käytetty joskus toistekin, ja siitä on jäänyt se mieleen. Joo. Ja totuushan on se, että islamilaisessa, niin kuin islamin vaikutuspiirissä on kyllä niin kuin aina joutu alkoholia ja näin poispäin, että joissain paikoilla enemmän ja joissain vähemmän, että missään vaiheessa ei ole sellaista historiallista tilannetta ollut, että se sitten niin kuin alkoholista olisi kokonaan ollut. Miten sinä näkisit nyt, miten voitaisiin edelleen tässä tulevaisuudessa
pyrkiä sellaiseen selkeämpään yhdessäoloon ja yhteyteen eri nyt tässä kulttuurien välillä, jotta vältyttäisiin niin kuin mahdollisimman paljon näiltä kaikilta selkkauksilta, mitä tässä nyt on taas vääjäämättä niin kuin näkynyt, on täällä poltettu Korania ja sitten Ruotsissa pelätään, että vastaiskua tulee ja kaikkea muuta, niin mikä olisi sun mielestä, onko sulla jonkinlaista työkalua tähän? No toi olisi aika semmoinen niin kuin miljoonan taalan kysymys, mutta ehkä semmoinen niin kuin yksi... No miljoonan taalan vastausta odotellaan. No niin, jes, okei, okay. katsotaan kuinka monen taalan vastausta. No tätä, ainakin yksi sellainen niin kuin olennainen juttu, mitä mä toivoin sieltäkin islamkeskusteluun, olisi semmoinen niin kuin vähän islamin hahmottaminen pikkasen niin kuin monimuotoisempana ilmiönä, kun sitä usein hahmottaa. Et mä olen lopen kyllästynyt itse niin kuin henkilökohtaisesti siihen väittelyyn, mikä syntyy aina, kun jossain tapahtuu vaikka niin kuin islamilaisilla perusteltu terrori-isku on, että mitä ruvetaan käymään, että onko islam nyt niin kuin sodan tai rauhauskonto, ja sitten se täyttää sen, niin kuin, että kaikki tiedotusvälineet sitten täyttää tämmöinen väittely. Ikään kuin islamin niin kuin reilun miljardin ihmisen uskontoperinteenä tarvitsisi olla niin kuin joko tai. Mm. Että islamin piiristä löytyy, niin kuin mäkin tässä olen jo aikaisemmin puhunut, että löytyy sellaisia niin kuin perinteitä, joita käytetään ja joita voidaan käyttää perustelemaan niin kuin väkivaltaa toisia uskontoperinteitä kohtaan tai muita ihmisryhmiä tai vähemmistöjä kohtaan. Ja sieltä löytyy paljonkin semmoisia katkelmia. Ja samalla sieltä löytyy paljon semmoisia perinteitä, joita voidaan käyttää perustelemaan sitten niin kuin rauhanomaista yhdessäoloa ja niin kuin suvaitsevaisuutta ja muuta vastaavaa, vähemmistöjen oikeuksia, ihmisoikeuksia. Et sieltä löytyy näitä niin kuin molemmanlaisia elementtejä. Ja sen sijaan, että jotenkin niin kuin keskityttäisiin siihen väittelyyn, että onko islam nyt hyvä vai paha, tai onko vaikka uskonto ylipäätään hyvä tai paha, niin että se siellä kiinnitettäisiin huomiota jotenkin niin kuin pienempiin asioihin. Sen sijaan, että väitellään niin kuin jotenkin miljardin ihmisen uskontoperinteessä kokonaisuudessa, niin keskitytäänkin huomioon niin kuin pienempiin käytäntöihin. Niihin niin kuin vastustettaviin käytäntöihin pyritään puuttumaan niihin sen sijaan, että yritetään puuttua jotenkin siihen niin kuin uskontoon kokonaisuudessa. Et mun mielestä on ihan mahdollista, niin kuin, vaikka puhutaan islamista, niin vastustaa vaikka naisten sukuelinten silpomista, joka on niin kuin tietyillä maantieteellisillä alueilla on islamilaisella perinteellä perusteltu käytäntö ja siinä mielessä niin kuin kuuluu islamin piiriin. Joka mun mielestä on ehdottoman vastustettava vastamielinen käytäntö. Mun mielestä on ihan mahdollista niin kuin vastustaa sitä ja samalla olla sitä mieltä, että tietyt vaikka tällaiset niin kuin sosiaalisen oikeudenmukaisuuden vaatimukset, mitä islamilaisessa perinteessä on esitetty, on ihan ok. Että me voidaan niin kuin kiinnittää huomiota niihin niin kuin yksittäisiin uskomuksiin tai käytäntöihin sen sijaan, että me yritettäisiin jotenkin niin kuin keskustella siitä, että onko joku uskontoperinte kokonaisuudessaan hyvä vai paha vai huono vai vastustettava. Mä itse huomaan sen, että täällähän meillä mediassa näkyy aika usein sitten ne on justiinsa nämä ääripäät, jotka näkyy vahvasti ja aiheuttaa sitten sen just, että puhutaan ehkä siitä enemmän, että jotenkin tulee sellainen olo, että heidän niin kuin hieman lainausmerkeissä maallistuneempien tai kevyemmin uskontoon suhtautuvien muslimien, joita kuitenkin on se suuri joukko, suurempi joukko, enemmistö, niin heidän pitäisi olla ehkä vähän äänekkäämpiä. Ymmärrätkö, mitä tämä on? Joo, ja tähän itse asiassa liittyy myös osaltaan myös liittyen. Tämä on yhtäältä varmasti myös niin kuin, sellainen median taipumus kiinnittää helposti huomiota semmoisiin niin kuin vähän tulenarempiin ja jännitteisempiin ja äänekkäimpiin ääniin ja jotenkin niin kuin kontroversiaaleimpiin ääniin, mitä niin kuin muslimien parissa esiintyy. Että se on yhtäältä kuuluu varmaan niin kuin medialogiikkaan. Mutta lisäksi niin kuin islamin piirissä on näkynyt sellaista kehitystä, mikä ehkä niin kuin mun mielestä on tässä suhteessa ehkä hieman huolestuttavaa, on se, että näkyy myös, että tällaiset niin kuin, salafistiset äänenpainot, salafismi on siis termi, millä viitataan usein tällaiseen niin kuin, islamin fundamentalistiseen suuntaukseen, minkä ajatuksen mukaan niin kuin, nämä niin kuin Muhammedia seuranneet muslimisukupolvet tarjoaa tämmöisen ihanteellisen elämäntavan mallin ja kaikki se myöhemmin tapahtunut teologinen ja uskonnollinen kehitys on niin kuin tällaista haitallista uudistusta ja pitäisi palata nimenomaan siihen niin kuin ihan ensimmäisten muslimisukupolvien elämäntapaan niin kuin kaikessa mahdollisessa. Niin mitä on siis ennen kaikkea tunnetun salafistinen suuntaus, jota niin kuin Saudi-Arabia wahhabilaisuus. Niin ja mikä on monissa suhteissa niin kuin, huomattavan vaikkapa niin kuin arvokonservatiivinen islamin tulkinta monissa kysymyksissä. Niin tällaiset niin kuin salafistiset äänet on siinä mielessä
niin kuin saanut huomattavaa näkyvyyttä vaikkapa niin kuin internetissä. Et salafismi on, jos me katsotaan niin kuin muslimiyhteisöjä Euroopassa, niin on selkeästi niin kuin marginaalinen suuntaus, että moni arvioitte mukaan niin kuin, ne on ihan muutamia prosentteja Euroopan muslimista, mitä voidaan pitää salafisteina. Mutta samalla niin kuin salafistiset ajatukset näkyy ihan kohtuuttoman voimakkaasti niin kuin internetissä eri kielillä. Ja siihen on moniakin tekijöitä, mitkä on siihen vaikuttanut, että ne on saanut sellaista niin kuin medianäkyvyyttä. Mutta yksi keskeinen tekijä on vaikka se, että Saudi-Arabia ja muut niin kuin, Persianlahden öljymaat, joilla on niin kuin valtaa pitävillä on salafistisia kytköksiä, on käyttänyt huomattavia määriä rahaa niin kuin lähetystyöhön ja lähetystoimintaan, jonka kautta sitten, niin kuin, ja kun näillä öljymailla rahaa on ollut, niin sen kautta myös tämmöistä niin kuin salafistista ajatuksista on saanut huomattavaa näkyvyyttä. Ja ehkä sen kautta, että ne näkyy niin vahvasti internetissä, niin se on myös muovannut sellaista käsitystä, että mitä islam on. Että jotkut islamtutkijat on esittänyt, että itse asiassa myös monien niin kuin muslimeiden parissa, että vaikka muslimeista enemmistö on ei-salafisteja, niin salafismi näkyy niin voimakkaasti internetissä, että siitä on tullut semmoinen niin kuin, tietyn näköinen semmoinen, niin kuin, semmoinen standardi, mihin myös niin kuin se ei-salafistinen enemmistö vertaa itteensä. Että mä muistan, kun mä itse tein mun väitöskirjaa nuorten suomalaismuslimien kansallisesta uskonnollisesta identiteetistä, niin mä haastattelin nuoria muslimeista, joita useampikin sanoo mulle, että no, että on monia sellaisia muslimeita, joiden mielestä he eivät ehkä itse olisi niin kuin muslimeita ollenkaan. Ja kun sitä puhuttiin, niin mulle usein tuli sellainen mielikuva, että heillä on mielessään just sellainen niin kuin internetin salafisti, johon niin kuin vertaa omaa uskonnollisuuttaan ja johon verrattuna he itse ei ehkä ole niin kuin yhtä jyrkkiä monellakaan tavalla. Ja nythän siis tähän vähän liittyy kauttarantaan myös tämä buumi, mikä nyt on käynnissä, että huippujalkapalloilijat siirtyy Saudi-Arabiaan öljyrahalla pelaamaan ja tuovat sinne näkyvyyttä ja sitä kautta on sitten myös auttamassa tätä puolta ehkä hieman. Kyllä. Tämä on sellainen kehitys, mitä nyt on ollut 70-luvulta asti näkyvissä. Ja mikä on ehkä sellainen, se, että miksi mä tästä usein monissa yhteyksissä puhun, on myös se, että se helposti vääristää just vaikkapa tämä salafismin internetnäkyvyys, niin vääristää sitä yleistä mielikuvaa islamista, koska varsin tyypillistä salafistilliselle toimijoille, salafismi on siis tutkijoiden termi, että varsin harva niin kuin muslimi ajattelija tai yhteisö määrittelee itsensä salafistiseksi. Että usein paljon tyypillisemmin tällaiset niin kuin salafistiset toimijat katsoo itse vaan edustavasta, he edustaa sitä oikeaa islamia. Että he edustaa sitä, niin kuin, että on vain yksi oikea islami, se on niin kuin se varhaisten muslimin sukupolvien edustama islami, ja he niin kuin edustaa sitä. Että he monet nämä toimijat puhuvat itse vaan, niin kuin, että he ovat vain todellista islamia. Ja he näkyy niin voimakkaasti internetissä, että sitten jos etsii vaikka ihan suomen kielelläkin, jos etsii tietoa islamista netissä, niin, ja päätyy lukemaan islamaiheisia sivuja, mitä muslimit ylläpitää, niin varsin usein ne edustaa aika salafistisia kantoja, mutta eivät niin kuin mitenkään ilmaise sitä, että he niinku kannattaa yhtään mitään tämmöistä tiettyä ajatussuuntausta, vaan katsovat vaan, että nämä on mitä niinku islamin mukaisia kantoja, jolla ehkä helposti vääristyy se käsitys siitä ja mielikuva siitä, että mitkä itse asiassa on niitä niinku kaikkein yleisimpiä niinku, islamin tulkintoja ja kaikkein jotenkin niinku yleisimpiä tapoja elää muslimina vaikkapa Suomessa. Niin ja sitten siihen lyödään vielä pari valokuvaa siitä prinssistä sen Lamborghinin kanssa, joka on heidän kanssaan tekemisissä, niin se glamour vielä varmaan niin kuin on nuorelle mielelle aika houkutteleva. Kyllä. Me voitaisiin summata, tässä on nyt kyllä niin mun mielestä aika hyvin pyöritelty ja käytykin tuossa jo, varsinkin tuossa kun kysyin, että mikä sun mielestä voisi olla ratkaisu siihen, että saataisiin näitä meidän kulttuureita lähemmäksi toisiaan, niin siinä sitä sivusit, mutta annan vielä nyt sellaisen sauman, että otsikolla, mitä tulisi tietää, kun se on podcastin nimi, niin onko jotain jäänyt, mitä vielä pitäisi tietää, tai jos haluat tiivistää, mitä tulisi tietää islamista, niin nyt on sen paikka. No yksi, minkä mä usein on, mitä mä pidän itse keskeisenä, mitä mä oon tässä niin kuin sivun eri yhteyksessä, mutta ehkä joka ansaitsee tulla niin kuin eksplisiittisestikin auki väännetyksi, on tämä, että on erityisesti niin kuin sunnalaisessa islamissa, mikä on tämä islamin enemmistösuuntaus, 80-90%, on tämä, että kuka siellä sitten niin kuin käyttää sitä uskonnollista valtaa. Koska sunnalaisessa islamissa ei ole mitään tämmöistä niin kuin keskitettyä uskonnollista auktoriteettia, jotain tämmöistä niin kuin paavia, joka voisi puhua niin kuin sunnalaisessa islamin
äänellä. Eikä ole missään vaiheessa ollut tämmöistä niin kuin muodollista uskonnollista hierarkiaa, että jotain niin kuin papit ja piispat ja arkkipiispat, mitään tällaista, vaan periaatteessa kaikki oppineet on ihan samanlaisessa asemassa muodostaa uskonnollisia kantoja. Eikä ollut mitään tämmöistä niin kuin kirkolliskokouksen kaltaista instituutiota, joka olisi niin kuin määritellyt jossain vaiheessa, mikä on se niin kuin oikea islaminainen usko ja mikä on siihen näiden niin kuin harhaoppi. Et tämän takia niin kuin sunnassa islamissa on itse asiassa se niin kuin uskonnollinen valta on tosi hajautunut. Et siellä ei oikein ole semmoista yhtä instituutiota tai tahoa, joka vois sanoa linjata, että mikä on tämä niin kuin, sunnallinen kanta. Vaan sitä niin kuin sunnallista islamia on perinteisesti niin kuin uskonnollisesti leimannut tämmöinen erimielisyys, arabiaksi puhutaan joskus niin kuin ihtiläfistä, mitä tarkoittaa erimielisyyttä. Mutta sitä ei useinkaan ole nähty niin kuin kielteisenä asiana. Et siihen on päinvastoin suhtauduttu monesti aika myönteisesti, että ihmiset tekee erilaisia tulkintoja siitä yhteisestä perinteestä. Että onpa olemassa semmoinenkin Muhammedin suuhun laitettu hadithi, jonka mukaan Muhammed on sanonut, että tämä erimielisyys muslimiyhteisössä on osoitus niin kuin Jumalan armosta tai siunauksesta. Että siihen niin kuin yleisesti suhtauduttaa aika myönteisesti, että okei, että ollaan erimielisiä näistä kysymyksistä, ja moni muslimioppinut itse asiassa niin kuin päättääkin tämmöiset niin kuin uskonnolliset kannanottossa aina kirjoittaa sinne perään, että Jumala tietää parhaiten. Vähän sillä ajatuksella, että tämä nyt on mun tulkinta, joku toinen tekee toisenlaisen tulkinnan, ja Jumala tietää parhaiten, mikä näistä on totta. Ja tämänpä takia niin kuin eri suunnallisuuden muodot voi olla, ja eri tulkinnat voi erota toisestaan ihan niin kuin yö ja päivä, että ne voi olla täysin päinvastaisia. Mutta silti ne jotenkin niin kuin mahtuu sen saman suuntauksen sisään. Ja tämän takia sunnalaisuus on tavallaan pysynyt, niin se ei ole pirstoutunut moniin eri niin kuin pienempiin suuntauksiin, koska se on pystynyt niin kuin pitämään sisällään niin kuin huomattavan paljon erilaisia tulkintoja. Ja tämän takia myöskään, niin kuin, kun multa kysytään, että mikä on islamilainen kanta siihen tai tähän asiaan, niin aika harvoin siellä on olemassa semmoista yhtä islamilaista kantaa. Et melkein kysymys kuin kysymys, niin siihen löytyy useampia täysin niin kuin uskonnollisesti perusteltuja kantoja. Et mä itse esimerkiksi olen tutkinut, mua kiinnostaa uskonto ja urheilu, ja mä olen tutkinut vaikka kamppailulajeja. Ja yksi semmoinen, mistä mä olen kirjoittanutkin, on, että mikä on islamisuhde kamppailuharrastukseen. Et mitä niin kuin eri oppineet on ottanut kantaa siihen, että saako muslimi harjoittaa kamppailua. Ja sitä yksi oppinut tämmöistä egyptiläistä Al-Azharin yliopistosta, mikä on merkittävä niin sunnallisen islamin keskus, niin on ottanut kannan, että muslimi voi harjoittaa kamppailulla, ja kunhan se on turvallista. Että kunhan siinä ei tarpeettomasti riskeerata kenenkään henkeä tai terveyttä. Sitten yksi saudi-arabilainen salafi-oppinut ottanut kannan, että voi harjoittaa niin kauan, kun siinä ei kumarrella eikä lyödä päähän eikä tehdä mitään muutakaan tämmöisiä niin kuin muista uskonnollista perässä olevia harjoitteita, niin kuin vaikka mietiskelyä, buddhalaista mietiskelyä. Sitten on yksi etelä-afrikkalainen oppinut, johon mä tutustuin, joka sitten totesi ihan yksi suuntaista, että ei saa, että kamppailu on vaan niin kuin vääräuskosten tapojen jäljittelyä ja siinä sitten muslimin pitäisi pysyä kaukana. Et täysin kannat kuin yö ja päivä, ja ne on kaikki sunnallisen uskonnon kantoja. Tämä on hyvin tyypillistä niin kuin sunnallisen perinteelle, että lähestulkoon joka ikiseen kysymykseen löytyy useampia erilaisia niin kuin uskonnollisesti perusteltuja kantoja, ja koska siellä ei ole sitä niin kuin paavin kaltaista hahmoa tai mitään semmoista niin kuin kirkolliskokouksen kaltaista instituutiota, joka voisi sitten niin kuin linjata, että tämä on se oikea tulkinta. Ja nämä kaikki tulkinnat on periaatteessa niin kuin islamilaisia ihan niin kuin yhtä lailla. Ja tämä niin kuin moninaisuus, tulkintojen moninaisuus on ehkä semmoinen, mitä mä soisin että olisi laajemmin ymmärrettäisiin, mitä islamiin tulee. Tuosta on vielä kysyttävä se, että aiheuttaako tuo tuollainen tulkinnan monimuotoisuus esimerkiksi nuorelle muslimille, niin kuin, onko se niin kuin mahdollisuus tehdä se oma ratkaisu, vai rupeako se niin kuin olemaan ennemminkin taakka yrittää löytää se oikea? Ymmärrätkö, että uskaltaa tehdä sen valinnan, vai että nyt mä voin vaan valita ja sitten Jumala tietää paremmin? No mä en tietenkään tiedä, että miten kukin yksittäinen niin kuin nuori muslimi suhtautuu tähän kysymykseen. Mutta yksi semmoinen siis keskeinen tapa, miten niin kuin islamista ja uskonnollista tietoa välitetään, on fatwa, mikä on siis tällainen uskonoppinen antama kannanotto johonkin niin uskonnolliseen kysymykseen. Se on myös tämmöinen sharia-ohjelma, tämmöinen väärinymmärretty termi, että tämä niin kuin Salman Rushdin saaman fatwan niin myötä, niin aika moni jotenkin mieltä, että fatwa on tämmöinen niin kuin kuolemantuomio tai vähintäänkin joku tuomio, mitä se ei oikeastaan ole, että se on niin kuin kannanotto, uskonoppinen antama kannanotto johonkin niin kuin uskonnolliseen kysymykseen. Että jos muslimi on niin kuin miettiä, että mikä olisi se uskonnolla perusteltu tapa toimia jossain tilanteessa, niin hän voi pyytää sitten oppineelta
kannanottoa, jonka jälkeen oppinut antaa tässä kannanoton fatwan, ja että mikä on hänen mielestään se perusteltu tapa toimii, ja sitten se fatwan pyytäjä voi itse päättää, että mitä hän tekee, että teekö mä nyt näin vai ei. Ja erityisesti internet-aikana tämä fatwan pyytäminen on aika helppoa. Netistä niitä löytyy, netistä on vaikka niin kuin paljon niin kuin tällaisia fatwa-pankkeja, mistä voi tsekata ihan hakusanalla, että hakemalla, että mitä vaikkapa eri oppineet on lausunut vaikka kamppailulle ja harrastamiseen, että mitkä on oikea tapa toimia ja katsoa sitä eri vaihtoehtoja. Ja kohta se on, ja ehkä se on keinoäly kohta. Joo, ehkä se on kohta keinoäly. Mutta se, että mistä niin kuin jotkut muslimioppineet, tai noin musliminuoret puhukin, on tällainen fatwa-shoppailu. Koska sitä niin kuin kannanottoa voi kysyä oppineilta, ja koska sillä oppineilla ei ole mitään niin kuin velvollisuutta toimia sen saamassa fatwan mukaan, niin jotkut sitten tekeekin sitä, että kysytään tältä oppineelta kantaa, ja ei tämä ehkä ollutkaan ihan mieleinen kanta. Kysytään tältä toiselta oppineelta kantaa, että mitä sitä ajattelee. Ja tämä on ihan ilmiö. Monetkaan ei näe sitä kauhean niin kuin myönteisessä sävyssä tällaista niin kuin shoppailua, että etsitään sitten itselle mieluisuuskonnan kanta, mutta tällaista tapahtuu. Mielenkiintoista. Ja tässä nyt ainakin itselle tuli hyvinkin sellainen olo, että avasi mullekin paljon. Siis on näitä termejä ollut, jotka niin kuin äsken tämä fatwa tuli tässä ilmi, että joku negatiivinen tapahtuma on jättänyt leiman sitten moneenkin asiaan tässä. Ja niistähän meidän pitäisi ennen kaikkea nyt päästä yli, jotta ollaan sitten avoimempia näkemään islam semmoisena kuin se on. Kyllä. Eikö me tähän johtopäätökseen tulla? Kuulostaa oikein johtopäätöksiä. Koska johonkin sen on päästävä. Tämähän jatkuisi taas muuten vaikka huomiseen yöhön asti. Teemu Pauha, kiitoksia, mutta kerro vielä. En päästä vieläkään pois, kun kerro vielä, mitä seuraavaksi on asialistalla aiheen ympärillä. Mitä seuraavaksi teet islamin uskon parissa? Mä oon itse asiassa huomattavan kiinnostunut ollut näistä niin kuin, islamilaisista vähemmistöistä. Et meillä Suomessa on ennen kaikkea kiinnitetty huomiota, niin kuin kirjoitettu paljon niin kuin sunnalaisesta islamista ja vaikka semmoisista niin kuin ryhmistä, etnistä ryhmistä kuin tataareista, mikä on tämä niin kuin Suomen vanha 1200-luvulta asti Suomessa jo asunut ja islamilainen vähemmistö tuosta somaleista, niin heistä on kirjoitettu paljon ja ryhminä nämä molemmat edustaa sitten niin sunnalaista islamia, mutta samalla mä oon itse arvioinut, että Suomessa on itse asiassa huomattava määrä näitä niin kuin eri vähemmistösuuntauksia edustajia. Mun tekemien laskelmien mukaan niin jopa 500-400 Suomen niin kuin muslimista saattaisi edustaa shialaisuutta tai muita tällaisia niin kuin vähemmistösuuntauksia. Ja niistä ei ole tutkittu juuri mitään. Eli ja onkin tällä hetkellä sit kiinnostunut nimenomaan niin kuin näistä vähemmistösuuntauksista ja heidän tutkimistaan. Lisäksi me saatiin juuri iloksemme ison rahoitushankkeelle tänne meille teologiseen tiedekuntaan, missä meillä on tarkoitus tutkia niin kuin, hankkeessa turvallisuuden ja turvattomuuden tunteita uskonnollisissa tiloissa. Ja meillä tutkitaan siellä niin moniakin uskontoperinteitä ja monia uskonnollisia tiloja, mutta mun osuuteni siinä hankkeessa liittyy nimenomaan islamiin ja sateenkaarimuslimeihin. Eli mä olen viime vuosina tehnyt myös paljon töitä sitten eri sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvien muslimien parissa ja niihin liittyviin kysymysten parissa, mitä islamiin tulee. Ja nyt sitten tarkoitus on tutkia sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöihin kuuluvien muslimien kokemuksia sitten turvallisuudesta ja turvattomuudessa erilaisissa uskonnollisissa tiloissa sekä internetissä että sitten internetin ulkopuolella. Tuosta meinasin ruveta kysymään nyt sitten siitä suhteesta seksuaalivähemmistöihin, mutta mä jätän sen, koska sä alat sitä nyt vasta tutkimaan, niin kysytään sitten myöhemmin, kun sulla on siitä jotain konkreettista. Mä lähden tutustumaan nyt vaikka tatareihin, koska mä oon Tampereella, niin täällä on pärmätsiä saatavilla joka paikasta, niin sehän on käsittääkseni heidän tuoma tänne. Kyllä, Tampereelle aikanaan. Niin lähden nauttimaan siitä. Kiitos Teemu Pauha oikein paljon. Oikein loistavaa syksyä ja ollaan yhteydessä. Kiitoksia. Sitä samaa sulle. Oikein hyvää syksyä. Seuraa ja osallistu Facebookissa, mitä tulisi tietää podcast ja Instassa nimellä MTT Podi.